Mitä siinä teet? Hienosti tilatele. Sinä senkin koila hilviö. Sinä senkin koina hinviö. Koina. Oi. Etkö minun lapasta vie sinä? Hulluko. Mikä se? Huomenta. Lähdettiin kuunnollasen kanssa tähän pikkusen kävelemään tähän ympäristöön, kun niin hirmu hyvä keväinen aamu tänne. Vettä on satanut tuossa ja lumi ottaa kyyttiin nyt. Että harmaa pää tikat kiekkuu tällä ympäristössä ja kaikennäköistä linnujääntä on nytte. Huomuppa, että nyt on kyllä kevät kovasti tuloillaan. Käyn katsellaan nuo pinot samalla, mitä minä olen tässä kerinyt tehdä. Soitan. Tämä nyt satalavin mittaan kerinyt tehdä, niin kahdellaanpas niitä pääsin. Tuohon me tästä mitä kuavelttiin tästä niin useampi koivu sillä. Tästä kuavettiinkin yksi okke. Romukoivu. Kaikki maailman romukoivu äiti kuavettiin tästä. Jos sen tuossa se on. Tuo pitäisi vielä siivoida tuo. Ei se tuon kummosempi ollut. Ja oksi ehkä vähän sitten kun lumeet vähennä. Tuossa oli iso koivu. Tuossa mikä kuavettiin ja sitä pari pienen pökkimäni. Mitä sä teet? Mitä sä koirahirviö teet? No, tässä oli se iso koivu. Ja siitä tuli nyt tuommoiset. No. Nää on ne mitä minä teen siinä yhdessä videossa. Tämä. Ota. Tuossa se pyynit lentää. Kuulonakin. Mikä se meni sinne? Elä vejää minun nuri, mehän kuovun koukku. Tälläpä. Tuossa on hyvä pino tosiaan. Tässähän pikkusen on vielä siivoilta. Tuosta kahtelittis vähän kuotas tuosta jottain. Tuossa se kommee pahka tuossa yhdessä koivussa tuossa. Toki otas kuvattu. Parita kaverita kysyi, jos tarvisi tuota pahkoa jonne käsityön hommin. Siitä ne joutas, mutta kasvakkaat nyt vielä tuossa jonkun aikaa. Minähän ilvekset hävinnyt. Ei ole tässä ei ole minkäännäköistä tapahtumaa. Siis en tiedä, miten pitkä aika edellistä käynnistä. Aina kuukausi ei riitä edes. Yli kuukausi on mennyt tuohon näköjään narun pätkä jäänyt tuohon. Tuokin raivalle kun en näyttää. Parina päivänä aika paljon tuli lunta ja räntejä. Kun se lämpimän puolella on pitänyt, niin se kun painuu vaan tuolla alla tuo vanha lumi, kun tullut on vettä. Nyt aika reippaasti putosi tuo lumeen syvyys. Se taisi käydä korkeimmillaan tuossa, onko Huhtilammella, niin 80 sentin tietä missä paremmalla puolella tuossa jokunen viikko sitten. Ja yylissä päivänä kahoin, jotta onkohan se Joensuun seuvulla, niin no en nyt muista, mutta
Puon oli kuitenkin merkittävästi. Noin nätti näkymään tuonne savusaunalle. Tuli vielä vähän muutamia koivuja, sitten opi sieltä tieltä ottaa. Me on pitänyt tuosta kuulolaisesta tehdä se päivitys, kun sitä on pyyvetty niin monta kertaa. Me ollaan tuolla matskuun kuvattuna siihen, vaan en myös saanut ajoiksi. Hiasta on vähän ollut sen tekeminen. Jos mä luppaan nyt, että me huomenna kuvaan sen ajatuksen kanssa, sen muutama sanan sanoisin. Kun juhlallisesti lupaan ja vakuutan ja vannan. Tuossa on tuo piirupellen pönttö on tuossa. Tuossa. Toistakymmentä vuotta siinä on pesinyt piirupelle. Ihan muutamaa pari hullua kevättä lukkuun ottamatta. Yhtenä keväänä se oli minkin. Minkin. Kun tuon telekän munaa. Siksi kaveri on innokas rengastamaan niitä polloja. Niin. Ollaan aina tuosta monena keväänä otettu pojat tuolta pöntöstä ja rengastettu. Nyt palataan tähän muutaman klipiin siitä vuosien varrella. Tähän. Alle tähän nyt näin mielaiten. Niin ne aloitti tuossa joskus viime viikolla tuo huhuudussa. Me vähän luulen, että siellä saattaa olla mamma pöntössä nyt. Kun on mielestä ainakin jotakin. Elä menee sinä sinne. Elä sinä rämmi sinne. Voipihan se herra tuossa jossain aika lähellä olla kytiksellä. Onko se on paikalla, niin eihän sitä huomaa. Ei sitä huomaa, mutta minä luulin, että nyt siellä on. Facebook muistutti, että olisikohan 6 vuotta sitten, niin tänä päivänä hiihtolommo vietettiin, niin Emman kanssa mäntiin tuosta pöntön alta ja heitin lumipallolla tuohon pöntön kylykkeen, niin silloin lehahti tuolta emää tuolta pöntöstä. En tiennyt, että siellä onkin. Niin joka tapauksessa näitä aikoina aloittanut. Facebook muistutti myös siitä, että joku vuosi tänä päivänä, olisiko 5 vuotta sitten, niin ekan kerran huhuille tuossa. Ja nyt ne huhuili jo. Nyt on vähän tuollainen vierelle puolen tuku. Nyt ne huhuili ensimmäisen kerran jo tammikuussa, mutta se oli tuolla järven takana yhtenä pakkasiltana, niin kuului. Siellä on varmaan eri pariskunta. Niin nämä viime viikolla tulivat tähän ja alkoivat hirveästi ropistelemaan tuossa ja huhuilevat illat tuossa pöntöllä. Nyt on mukava kuunnella, kun siitä on rappuselle matka tuolle vähän ollut 100 metriä. Niin kun ne iltasilla pitää meteli. Se on aika vaarallinen tuo emä, sinne ei parannut mennä ronkkelehtimaan, eikä jos penikat on, tai pennut on missä, poikaset on missä, niin niitä kannattaa kyllä väistää. Se tullaa silmille. Tikka meille piässä jo varmasti paikkuttamaan. Siitäkin on muuten kokemuksia. Mä vein tuohon kameran tuohon pöntölle, ja sitten mä arvelin, että yöllä mä hain sen pois siitä. Olikohan mulla järkkäri jolle ansalla tuossa alla pyytämässä. Sitten mä menin iltasella tuohon, että se on varmaan se emä tuolla pöntössä, kun se emä on ehkä se huimempi, niin se tulloo kyllä piähän. Niin laitoin keleikkakypärän piähän ja menin tuohon ja tästä tieltä kävelin tuohon lähelle pönttöön ja sitten konttasin tuonne pöntön alle. Niin se olikin tuossa raijassa, mikä on tuossa. Siitä kuului napsautus yhden kerran, se kun hämärässä tuli sieltä, niin se ei kyllä, se ei sen enempää varoitellut, se kollotti suoraan kypärään ja hirmu kopsaksen kävi, niin ei minä ajattelut kun lähteä sitä alta pois. Kamera jäi vielä siihen. Ja samahan se tuo Janne aina kun se rengastanut, niin se ottaa tavallisesti työturvallisuuden takkaamiseksi se emän lennosta kiinni. Se on huiman näköistä, kun se tuhansiin kertojen kokemuksella sen tekee sen homman, niin se ottaa ilmasta kopiolla tätä pussiin sen siksi aikaa, kun pennut on tuossa poikassa. Me puhun kukaan peniikoista, niin ne on käsittely alla. Mutta näinhän kanssa on hyvin osattu tässä elle, kun ei nyt tule tuohon pihaan nuo poikaset ja sitten kun on vähän oppinut lukemaan niihin merkkiä, niin hyvin niihin kanssa on pärjätty. Ne on ihan mukavia naapureita. Syöt myyriäkin ihan hirvet mielet. Nimittäin ne. Tulehan kun. Niin, se oli se halkopino tuolla. Sitten tässähän tää on tämä, mistä mä tein sen haasteen silloin. Se ensimmäinen, se näreen haaste.
Niin tota, tuolla jonkun verran, tää oli se, tässä on puolitoista kuutia jo tässä, tää on vähän isompi, tää on reilusti isompi kuin motti, tai siis puolikka isompi, niin se on pielä ja tuolla takana on tuota puuta kanssa, niin siinä saattaa olla kaksi kuutia jo tuossa. Ja tuolla on varmaan se puolitoista tuolla ison koivun jäämistenä. Sitten tuossa on tuo iso pino. Noita tienvarspuita ja sitten tuo yksi pellolla tai puutusta. Tuo kuulosa on minulle mielellinen kaveri. Tuosta on tullut kyllä, se on pikkunen ja nätti ja hauska kummikin. Tulepa tänne kun on. Tule tänne. Sieltä olet kyllä semmonen veijari, että... Häntäkö se heti alkoi heilumaan? Kuunnolaisella. Niin. Siitä se on tullut minulle semmonen kaveri kyllä tästä, että... Sä ansaat se ihan omaan videonsa. Lähetä nyt. Kuule. Tuossa kun mietin, mikä... Mikä tuossa on? Jonkun tuossa joku tyttökoira kussut tuohon tielle vai mikä se on? Kolmessa kohta oli samalla, mutta piti väkisellä ruveta tuota jäätä järsimmään. Sitten tästä kuavettiin kanssa näitä ihan isoja koivuja. Tuossa ylempänä oli tuolla tien varressa niin tuo sähkölinja männe tuossa. Niin, tuo sähkölinja ihan varressa oli tuota muutama hyvää koivu, mitkä halusin kaattoa. Ja sitten minä kysyin tuosta kaverilta, kuka on PKS:llä töissä, että vieläkö se tullut energia kaatamaan noita, vai mikä se on tuo PKS:n toimija. Nyt minä sotken nimissä ja sanoin, että kuitenkin tuo sähköyhtiön edustusta tulloko se kaatamaan nuo puut ilmaisiksi, kun eikö ne ennen kaatanut, niin ei kuulemma vissiin tule ennen. Sitten kaavettiin isän kanssa sille, että transporterilla, tuolla valkoisella transporterilla, mikä on tuolla, tuo minun kaunis hyötyajoneuvo. Niin sillä vejiin sitten narulla tuonne isä pisti katkaista tai sahaa siihen niin poikkinen, että sain kaavettua veji aatulla tuonne ylös ja nätisti kaatuvat. Mut siitä ei ole kyllä tullut tehtyä elokuvia. Ei ole paljon tänä talvena nuo rusakot noita heiniä syön. Tai kauroja. Ne monesti kun tässä on paljon, milloin on ollut rusakoita paljon tässä ympäristössä, niin se ihan sille, että se tuo seiväs näkkyinen, joka ikisen oljen korin, niin napsivat tuota ja pupuuttuvat sitä pellota. Nyt on rusakot ollut tosi hävessä tämän talven. Niin tuohon tein tuon yhden motin. Siitä on se haastekin olemassa. Tai se video, mutta minä en ole tehnyt sitä valmiiksi vielä. Varahan kun on sen pellin kanssa, se on helvetin terävä. Kuuno. Niin nuokki on vielä tuossa. Teen saunapuiksi nuo vanahat halot tuosta tehdä. Mutta tästä pinosta tuli kyllä kommei. Tästä mie on erityisen onnellinen tästä pinosta. Se on muuten puuta siinä pinossa. Se on nyt yli 2 metriä korkea tästä piästä. Ja tuoltakin on ihan selvästi miun korkunen, 1,70 m. 3,5 metriä. Melkein 4 metriä on pitkä tuo pino. Ja sitten saunapuuta, niin tuolla on tuolta syksystä puuta. Niin se sopi kuivu keväällä parrat kelit ja sitten kun se on siinä parrat ajat kuivunut, niin pitää jos saunalle nuo puut. Ja ensi talvena polttaa. Vähän kun Kuuno yritti kaivottaa hangen sisään. Sillä on melkein puolikas hirvi tuolla, kun meni haaskuun sen syksyllä yksillä tuo hirvi. Ja sitten me aina ahmalle vedin ne nahkat, niin kaveri toi mulle syksyllä tuon. Sen, mitä eivät koiran ruuaksi käyttäneet, niin se on jäänyt sinne. Pitäkö tuossa joku päivä, niin ahma. Kahan paljastun tämän lumeen alta, niin piettunen. Ahmoloille kissan paskoja ei syö meillä, ei. Masii viettää päivät juoksumarussa tuolla pellon. Sitä ärsyttää, kun
kuunnellutti käveli. Sitten tässä on tätä puuta kanssa. Nää on niitä jurikoita, mitä me 60 senttiseksi sahasi. Ja tuossa on ihan hyvä kasa tuossa. Siellä on vielä hange alla osaa noista. On sitä tässäkin varmaan 2 kuutia jo kaiken kaikkiin ennes. Kaan tuolta ehi ne loput. Sitten tuohon räystään suojassa tuossa. Niin, siinä on aika hyvä kasa tuota 60 senttistä kanssa. Me tein siihen niitä närreitä silloin, niin se on sitä närreettä ja on kai sitä nyt sinnekin 5 metriä tuossa ja 2 metriä korkeassa. Et sinnekin on puuta aika lailla. Tulehän tänne. Tule. Tuossa on tuo innovatiivinen halakokatous tuo. Trampolin puolikkasta tehtiin. Tuossa on muuten hange ala kanssa saunapuuta, mutta melkein samanlainen kasa vielä kuin tuolla mäessä. No tämähän se on sitten, minkä mie vuodenvaihteessa tein. Mistä tein sen ensimmäisen videonkin sillä. Tämä. En ole vieläkään kertonut teille, että paljonko sinä sitä puuta, mutta siinä on 60 senttisenä, niin se oli 240 ja sitten se oli, en minä muista paljon se oli, mutta sieltä on kaiken kaikkiaan semmonen 7,5 kuutia jo noin on tuossa puuta. Lähivuosina kun se lihoo tuo koivikko tuonne tuokse, niin siitä sopii otettu aika helposti vielä paljon enemmän. Tai lissee, mutta isompaa puut. Tuolla ehkä joku koivu olisi, minkä voisi kuvattua, jos se vielä ollaan rannassakin. Kahto nyt. Siihen nähdään tässä talvella on miettinyt tuotakin, että tuon kijoutasta on kuvattu tuosta savusanan takkoa. Se on halakio tuonne lahopaska koivuhan tuo kyllä on. Haloaks olisi hyvä. Niin on. Joo, mehän tein sitä silloin sitä. Tai tuosta on tuosta romukoivun, mikä se viimeinen siellä, mistä tein eilen sen videon laitoin, missä pinosin sitä, niin siitä meillä on se päättötyö vielä. Me on tehnyt sitä videot, mutta se oli niin pitkä sitä ja niin pitkästyttävä sitä pilkontahommasta, jotta se oli melkoista taitteellua se loppu, niin siitäkin tein videon. Toisin jo lataasin tuohon, mutta mie laitan sen maanantaa aamulla näkymään tielle. Ja sitten ensi viikolle laitan sen jatkopätkän siihen, niin sitten on siinä se opinnäytetyökin. Niin mie sanoin, että se viimeiset pölykyt on se opinnäytetyö. Siinä sattui ja tapahtui kaikenlaista. Mutta sen mie laitan sitten. Mä yrittin niitä vanhoja videoita, kun joku kyseli, että meinnatko vielä tehdä niitä, kun lupasin joskus talvella, että niitä lattailin. Mä yrittin vähän ideoja, että mitenkä mie niitä lattailisin, mutta kun mie saa sitä jouhevoa semmoista kokonaisuutta, en oikein mennä suohan niistä, niin on vähän hankala. Ei ole oikein ideaa sinne, että mitä pelkkiä klippejä ruppeen tuonne lattailematta. Ne menneet ihan hukka. Mä yrittin semmoisen kesäaiheisen videon tehdä ja on yrittänyt tehdä semmoisen kevätaiheisen, niin kuin semmosia hienompia dokumentaareja on yrittänyt tehdä tästä lähiympäristöstä. Meillä on näitä klippejä hirveästi, mutta vaikka sitä materiaalia on miten paljon, niin sitten kun rupeat tekemään semmoista, niin aina jotain sitä välistä puuttuu, mikä keskeyttää sen tekemisen. Tosi hankala on kyllä. Eikä ole tuo videotyö helppoa muutenkaan, ei. Tämmöisiä turavideoita, näitähän ei ole kun tehdään, vaan näitähän tekee muutamassa tunnissa aina, vaan jos on aikoo. No nuo oikeat tubettajat, niin nehän joka päivä 2 videoa laukassa on netti, niin en tietenkään minulla nyt ole tarkoituskaan semmoista tehdä, mutta olen miettinyt monesti, että ei kyllä minun aikataululle ja minun ajankäytön rakenteella, niin siihen ei kyllä sovi millään tavalla ennen tuo. Että sitten kun pitkät vappaat on, niin sattuu aina, että joku hyvä päivä, niin minä saatan turata useamman videon kerrallaan. Tosiaan minun nettiyhteys on edelleenkin äärimmäinen ongelma, että sillä ei kyllä lähetellä mitään.
mitään. Sen takia, kun se aina latoa vaan vuorokauden kaksi vuorokautta, niin jos mie tein jonkun videon vaikka maanantai-aamuna, niin mie sitten julkaisen sen ehkä torstaina. Että se on ehkä nyt suurimpia ongelmia tuon ajankäytön lisäksi, niin on tuo nettiyhteys. Tuo mie on huonut ihan hyväksi, että mie tuohon puhelimelle latteen, kun meillä on vaikka kiihtelyksessä pynttiä kylistelemään, niin mie siellä sitten samalla se latoa vaan siinä laakussa se puhelin sen video sinne 5G-äärelle. Tätä pihasta ei kyllä... Nyt on ollut kyllä viimeiset 4-5 päivää, kun näitä paskakeliä on ollut, niin on ollut kyllä ihan toivoton tilanne tuon netin suhteen. Että kyllä ei eilissä iltana, onnilla oli kun Discordi tuossa pielellä, niin se sitten yhtä aikaa, niin ei mikään muu ei pyörinyt. Mikään muu ei sitten sillä aikaa pyörinyt. Että eikä tarvinnut paljon, Mandalorian niin meidän katella illalla kyllä. Jotta 2023 niin ei ole joka paikassa Suomessa vielä toimiva nettiyhteyttä. Eikä tänne tule ikinä. Tämä on niin hankala tämä sijainti, jotta kun tässä nämä vaarat sotkoo tämän kuulun vuoden. Nämä ei ole mitään isoja niin kuin Lapissa tai jossain monessa muussa. Ihan tällä lähialueellakin paljon isompia mäkiä. Ja niitähän nyt löytyy vaikka mistä. Mutta ne on terääviä, näitä on tässä lähellä. Niin esimerkiksi Hiidenvaara tuossa. Sitten tuo... Laasasen varo tuolla ja... Sitten tuo Havukka on niin korkea mäki tuonne päin. Sen takana muuten Mustavuori. Niin linkkimastot on silleen, että tuonne päin niin on tuolla... Selekkilän masto. No siihen sattuu just tuo... Ruunasärkkä ja tuo... Vuoro tuossa takana, niin sattuu suora estiksi. Ollaan sen ihan niinku katveessa. Sitten tuonne päin on sitten vähän liikkoa matkoja. Pikkusen on sielläkin nuo mäet esteenä. Niin Litovuorossa on. Ja sitten suoran käteeni osoittamassa suunnassa olisi Heinävaaran 4G. Vai jo 5 kilometriä, mutta tuo kuvautussärkän terävä nyppylä tuossa eissä, niin se estää sen kulvuen sinne. Siinä se on kiinni tuo meidän netti. Se parhaillaan työntää siitä semmoista joskus hyvässä kirkkassa kesäkelissä sen saattaa 40 yhteyttä antaa, mutta tämmöisinä päivinä niin se on 7-18 ja välillä ei nettiä ollenkaan. Ja sitten lattausnopeudet nyt on ihan onnettomia. Ne on siellä 0-3 välillä. Että siitä voitte kuvitella, että ei nämä minun videot, niin nämä on aika paljon työlämpiä kuin jollain, joka asuu kaupungissa tai hyviä yhteyksiä äärellä. Tuo muuten tuo ranta-aitta, niin... Tähän kun rantakaavan, nyt se kiihtelysvaran kaavan tuossa saavat vihdoinkin oksennettu ulos tuossa talavella, niin... Sen kaavan yhteydessä, niin... Halusivat suojella tuon ranta-aitan. Sinällään minulla ei ollut mitään sitä vastaan. En lausunut mitään sitä asiasta sen kuin suojelevat. Joo, semmosia turinoita lauantai uamuun. Käytän vähän palasta ja lähden tuonne Santtipulille tästä. Ja sitten lähden käyn Joensuussa ja huomenna yritän sitä kuunnosta tehdä sen videon. Mukavaa viikonloppua vaan kaikille ja terve!